sisällä. Olen samaa mieltä. Kuka vitsi siellä taas on? Niin. En mä kyllä mitään jaksa avata. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta myös sinulle. Kuka siellä on? Aa, täti Satu. Tiikeri! Hyvää huomenta. Minä olen Lisbetti. Hyvää huomenta vaan. Minä olen Satu. Ja tässä on tyttärenne Jaana. Minä kyllä kutsun häntä nimellä Ernu. Eli erityinen nuori. Mä en kyllä tähän suostunut. Erinomaista tutustua, Ernu. Okaasan wa mutsiuchi kii wo yogoshite oku. Pete, tule tutustumaan Ernuun. Mikä vitsin Ernu? Pete, hyvä. Ernu, eli erityinen nuori, on minun tyttäreni. Ernu, menepäs tuonne nyt tutustumaan hän ystäviin. Konnichiwa. Miksi sulla on tommonen juttu sun päässä? Ernu on erityinen. Aika siisti, mut pelottava. Mikä sun nimes on? Watashi wa Freemaster 69 des. Hyvää huomenta, turrimestari 69. Minä olen Lisbetti 12. Mä oon Pete 9. Pete, oletko lukenut yhtään Maarattua? Mä luulin, että sitä luetaan vaan helatorstaina. Helatiistaita, ei! Maarattua tulee kunnioittaa! Mikä pirskatin otus on minun sohvalla? Peten isä! Satu! Minulla on sinulle täällä jahla! Tarkoitit varmaan lahja. In japanese okurimono. Mimu, eli mieliala mustekala. Kawaii, konnichiwa. Miksi sinä et itse puhu mitään? Haha ga himan dakara, hihihihihihihi. Tos ei ollut mitään järkeä, mut mitäs täällä on? Nuudelipatukoita. Ne on jotain iskän patukoita. Siinä taitaa lukea Nutella. Okaasan, onaka ga suita, osushi ga hoshii. Ernu, me syödään joka päivä hohia. Mitä on sushi? Konnichiwa, sushi wa nihon no kyodo ryori desu. Miksi sinä haluat olla siellä Japaniassa? Luetaanko siellä edes Maarattua? Niin, turrimestari. Miksi sulla on toi kypärä? Watashi wa kawaii de sugoi sugoi dakara. Mitä toi kawaii chuko tarkoittaa? Meidän Ernu on jutellut joillekin muukalaisille tuolla Googlessa. Ei Googlessa pysty jutella. No siellä se on jutellut. Siellä on niitä Ernuja ja nurkat pullollaan. Miksi et vaan anna sun tyttäres olla semmonen kuin se on? Okaasan wa kawaii janai kara. Pete on kyllä oikeassa. Nyt olkaas hiljaa, lapset. Ima poppu ga hajimarimasu. Minä komennan. Olen erak. Erilainen aikuinen. If you wanna see some crazy and also lazy, then you should meet me and my friends. Even though we got no money, we sure as hell funny. Yeah, everything's better with them. Nyt pitää soittaa Olkalle. We don't worry about tomorrow, we just ooh. Nyt otan kyllä vaset Olkan kanssa. Vastaako se? Halo! Olka ystävä! Tällä soitetaan jotain ihmeellistä musiikkia. Mitä? Musiikkia? Eikö se todellakaan ole mitään Maarattu musiikkia? Kuuda niille! Komenna niitä! Olka!
Missä sinä olet? Olen ulostamassa. Kun tulet sieltä, meidän pitää antaa Petelle opetus. Minä osaan sen hyvin, koska olen kummitäti. Kelle sä oikein puhut? Minä vain rukoilen määrättua. Anata wa kaiteki desu. Hyvät huomenet myös sinulle. Jaana, nyt kyllä lähdetään. Nämä lapset ovat huono esimerkki. Anata wa yoi rei ni naru hazu desu ka? Nyt olet hiljaa tai et saa lukea. Muistakaa ostaa pilopaitoja. Mallisto vaihtuu pian. Mitä tuo tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että ne on myynnissä rajoitetun ajan. petepaidat.com. Hyvin sanottu.